taustalla. Vali aamulla pääsee päivä. Ja nuoria laskettelijoita edes. Lautiin. Mä vein Nooran lääkäriin. Teemme lumisia unelmia. Vastaa mulle yhteen asian rehellisesti. Snow Team. We have a dream. Ai selvästi helvetin! Värisvuoro voittaa täyskäden. Pistetään sitä porukalla turpaa. Niin. Eikään sellaiselle jätkälle käy, joka ei maksa pelivelkoja. Mitä? Haluatko huikaa? Mitä?